Kiitoksia ja hyvää päivää kaikille. Mä olen tosiaan Jetro Tuulari ja lyhyt henkilöhistoria on semmoinen, että mä olen lääkäriksi valmistunut Turun yliopistosta 2014, väitellyt lihavuuden aivomuutoksista 2015 ja sen jälkeen on ollut postdoc-tutkijana nyt 3 vuotta. Ja on, nykyään tuossa on paljon kaikkia affiliaatioita, mutta lyhyt versio on semmoinen, että mä olen FinBrain-tutkimuksessa aivotutkijana. Ja aihe liikkuu FinBrain-tutkimuksessa varhaisten altisteiden äidin hyvinvoinnin raskausaikana ja lapsen kehityksen välillä. Eli hyvin samanlaisia teemoja tutkin arkityössä kuin mitä tässä professori Räikkösen luennossa käytiin läpi. Hyvä. Otsikko on tosiaan tämmöinen, kun silittäminen aktivoi aivojen tunnealueita ja neuvolapäivillä kun ollaan, niin tämä toki liittyy lapsiin ja vielä tarkemmin vauvoihin. Tässä on muutamia tämmöisiä, veikkaan, että yksi meidän tutkimus on ollut tässä otsikon syynä hieman ja tässä on siihen liittyviä mediauutisia, eli vauva ja aikuinen reagoivat hellään silitykseen samalla tavalla. Silittäminen aktivoi jo kuukauden ikäisen vauvan aivojen tunnealueet ja nyt se on tutkittu. Silittely saa aivot hyrisemään. On tosi hauskoja nämä median otsikot, mitä näistä tutkimustuloksista saadaan. Tässä on tämä alkuperäisjulkaisu ja nyt tämä on tietysti aikamoinen juonipaljastus tästä, mitä tässä esityksessä seuraa, mutta että tässä on sisältö, mitä käydään läpi. Koitetaan mennä hiukan syvemmin tähän aiheeseen kuin mitä pelkästään otsikkotasolla. Eli puhutaan ensin ihan lyhyesti aivokuvantamisesta ja kehittyvistä aivoista. Käydään läpi vähän aistimaailmaa, kosketusta ja sosiaalista kosketusta erityisesti. Sitten puhutaan siitä, että miten tämä silittäminen vaikuttaa iholla ja aivoissa. Sitten minulla on 2 imeväisikäisellä tehtyä FinBrain-tutkimusta, jotka esittelen. Puhutaan lyhyesti myös mekanismeista ja sitten lopuksi vielä voi miettiä sitä, että mitä voisi tästä aiheesta kertoa perheille. No, aivokuvantaminen voi tietysti olla monenlaista asiaa, mutta tämmöisiä 4 otsikkoa tässä voisi käyttää. On rakenteellista kuvantamista ja se on usein magneettikuvantamista. Toiminnallisessa kuvantamisessa voidaan käyttää toiminnallista magneettikuvantamista, sitten tämmöisiä sähköisiä toimintoja mittaavia EEG- ja MEC-menetelmiä ja myös tämmöistä NIRS-menetelmää. Ja tämä toiminnallinen magneettikuvantaminen ja NIRS-menetelmä, joista annan esimerkin tänään, niin perustuu molemmat aivojen verenkierron arvioon tai aivojen verenkierron mittaamiseen. No, magneettikuvantaminen alkaa olla tuttua jo kaikille arkipäivästä ja tohtori Hause-sarjasta ja kaikista muistakin, mutta periaatteessa ajatus on sellainen, että perustuen atomeiden ominaisuuksiin me voidaan muodostaa tarkkoja kuvia mistä tahansa anatomisesta alueesta ja mukaan lukien aivot. Toinen huomio, minkä tässä voi tehdä, niin me ollaan nyt kiinnostuneita näistä, tässä on siis aivot eri ikävaiheessa. Tuossa ensimmäisenä on 1 viikon ikäisenä ja tuolla on 10 vuoden ikäisenä, 3 kuukautta, 1 vuosi ja 2 vuotta. Nämä on ihan realistisessa skaalassa ja voitte ehkä huomata siitä, kuinka paljon aivot kasvavat ja kehittyvät. Toinen huomioarvoinen seikka on se, että jo tuolla 1 viikon ikäisenä aivot oikeastaan muodoltaan muistuttaa aikuisaivoja yllättävänkin paljon. Tämä kasvu ei ole lineaarista samalla lailla kuin vaikka pituuskasvu usein on, vaan niin, että ensimmäisen viikon ja tuon 2 ikävuoden välillä niin aivot yli tuplaa kokonsa, ja 2-vuotiaiden aivot on noin 80% aikuisaivoista. 10-vuotiaana ne on käytännössä melkein aikuisaivojen kokoiset, ja tietysti kaikki tietää, että 10-vuotiaasta aikuisuuteen on vielä paljon kehitystä, niinpä tämä kehittyminen ei aivojen puolesta ole koon kasvua, vaan muunlaista rakenteellista kypsymistä, mitä totta kai kaikissa näissä ikävaiheissa tapahtuu. Hyvä. Me liikutaan nyt tuolla ihan elämän alkuvaiheessa noissa pikkuaivoissa, pienissä aivoissa, ei pikkuaivoissa, jotka on tuolla vasemmalla puolella. Sitten, että voidaan puhua tarkemmin sosiaalisesta kosketuksesta, niin hiukan pitää määritellä, että missä me mennään. Meillähän on tämmöiset pääaistit, mitä kaikki varmaan spontaanisti pystyy luettelemaan, on näkö ja kosketus, makuhajuaisti ja kuuloaisti, mutta meillä on tietysti monenlaisia muitakin aisteja. Me aistetaan jollakin tarkkuudella esimerkiksi ajan kulumista, kipua, lämpötilan muutoksia, meidän kropan omia asentoja ja sitten myöskin tämmöinen tasapainoaisti on erikseen. Eli aisteja on tietysti hyvin paljon. Ja miten ne tuolla meillä iholla ja keskushermostossa menee, niin vasemmalle on kuvattu tuommoinen selkäytimen jako.
miten ääreishermot kulkevat iholle sieltä selkäytimestä. Ja varmaan tuossa keskellä monelle klinikan seinältä tuttu dermatomikartta. Ja tietty, jos ihminen laitetaan tämmöiseen vähän evoluutiosti alkukantaisempaan asentoon, niin nämä dermatomikki alkaa olla järkevämmän näköisiä, eli ne on ihan suoria piuhoja tuolta selkäytimestä sinne iholle. Nyt jokaisen tämmöisen dermatomin alueella on tietysti hurja määrä tuntohermosoluja, ja jos sallitte, että yksinkertaista hieman, niin siellä siis tuntohermosolut reagoi vain tietynlaisille asioille. Siellä yhdet solut sanoo, että hei, täällä tapahtuu, kun iholle tulee jotain kylmää. Toiset viestittää aivoille vaan silloin, kun meille tulee joku tarkka kosketus sinne. Yhdenlaiset solut reagoi pelkästään tärinää. Eli periaatteessa siellä on hyvin monenlaisia tuntosoluja täällä iholla, ja ne kaikki aina viestittää aivoille, kun ne vastaanottaa sitä ärsykettä, mitä ne on luotu koodaamaan. No joo, sitten keskitytään tästä vinkkelistä vielä kahteen erilaiseen tuntoon. Tämä on taas yksinkertaistus. Puhutaan kahdenlaista afferenteista. Jos katsoo lääketieteen sanakirjasta, mitä afferentti tarkoittaa, niin se on jollain tapaa tuova. Tässä tapauksessa hermosolut, jotka tuovat informaatiota aivoihin, ovat afferentteja. Ja on olemassa tämmöisiä kahdenlaisia afferentteja, tai on niitä useampiakin, mutta tässä olisi kaksi pääluokkaa. Tämmöisiä A, beta-afferentteja ja CT-afferentteja. Ja nyt, että mä hoen afferenttia koko loppuesitelmään, niin annetaan näille toisenlaiset nimet. Sanotaan näitä A, beta, vaikka tarkan tunnon tai tuntohermosoluiksi, ja nämä on nyt silityshermosoluja. Sen vuoksi, että sanotaan vielä, että näillä on kaksi peruseroa. Näissä alfa-beta-afferenteissa tai tuntohermosoluissa on myeliiniä. Myeliini nopeuttaa tiedon välitystä, eli se tiedon kulku keskushermostoa kohti tai aivoihin on nopeaa. Ja näissä silityssoluissa taas se on hidasta, koska niissä ei ole myeliiniä. Ja huomioarvoinen seikka nyt, kun me ollaan tutkittu vauvoja, on se, että myeliini ei tietenkään, se ei ole vielä kypsynyt, sitä ei ole muodostunut. Eli periaatteessa toi myelinisoitu järjestelmä ei ole vielä toimintavalmis siinä mittakaavassa, mitä se on sitten myöhemmin elämässä. Sen sijaan nämä hermosolut, joissa ei ole myeliiniä, niin voidaan jo olettaa, että ne toimii lähes samalla tavalla kuin sitten aikuisiässä. No nyt sitten nämä tuntohermosolut vastaanottaa tai vaikka koodaavat siellä iholla tarkkaa kosketustuntoa. Ja nämä silityshermosolut koodaa silittämistä. Ja ihan tietyllä nopeudella. 3-10 senttimetriä sekunnissa. Eli nämä hermosolut aktivoituu vain silloin, kun iholla liikkuu tällä tietyllä nopeudella joku pehmeä kosketus. Näissä on ihan mielenkiintoinen tarina. Nämä on 1930-luvulla löydetty ensin kissoilta kissan jalasta ja sitten vuosikymmenten varrella kuvattu muillakin nisäkkäillä. Ja ruotsalaistutkijat on sitten löytäneet tämä 80-90-luvun taitteessa myös ihmisiltä. Näissä on vielä semmoinen ero, että näitä tarkkoja tuntosoluja on iholla oikeastaan joka paikassa ihan kauttaaltaan. Ja nämä silityssolut sijaitsevat vain karvaisilla ihoalueilla. Tämä on hiukan tämmöinen epämääräinen termi, mutta jos nyt saatte mielikuvan karvaisesta mieseläjästä, niin niillä alueilla. Eli tähän kuuluu muun muassa sääret, kyynärvarret, selkä. Mutta ei esimerkiksi tyypillisesti maha, ei kämmenet tai jalanpohjat. Eli tämä on ihan tietyllä alueella tuolla ihossa nämä silittelyhermosolut. No sitten aivojen puolesta nämä menee myöskin hiukan eri paikkaan. Tässä ei ole merkattu, mutta meidän tuntoaivokuori on suunnilleen näillä alueilla ja sinne menee kaikenlaiset tuntoaistimukset, mitä iholle tulee. Ja nyt nämä silittelyhermosolut välittää viestiä tämmöiseen aivorakenteeseen, joka on, tässä on siis aivojen pintaa avattu ja tämä on täällä syvemmällä tuommoinen piilotettu korteksin tai aivokuoren pala, jota sanotaan insulaksi ja se on suomeksi aivosaareke. Täällä on hyvin monenlaisia tehtäviä tällä aivosaarekkeella tai se osallistuu monenlaisiin tehtäviin, mutta yksi keskeinen tehtävä on siis tämmöisen silityksen vastaanottaminen ja vieläpä niin, että kun se silitys koetaan miellyttäväksi, siis aikuistutkittavilla, niin tämä aivosaarekkeen aktiivisuus on silloin suurimmillaan. Aivosaarekkeella on myös siis paljon muuten tämmöisen sisäiseen tilaan, tunteisiin ja tämän tyylisiin asioihin liittyviä tehtäviä, mutta tässä kontekstissa tietysti voidaan ajatella niin, että kun on miellyttävä silityskosketus, niin tämä aivosaareke aktivoituu ja ottaa sen vastaan
meidän tajuntaa. Hyvä. Sitten seuraa hetken päästä esimerkit muutamasta tutkimuksesta. Mä teen siis FinBrainissa töitä tämmöisessä aivokuvantamisosatutkimuksessa. Tämä on noin 4000 perheen ja noin 11000 yksilön tai tutkittavan kohorttitutkimus. Ja nyt me ei olla kuvannettu näitä tuhansia ihmisiä, vaan tyypillisesti meillä on siis monta osatutkimusta ja tyypillisesti meillä on joitakin satoja tästä tuhansien otoksesta otettu mittauksia. Ja näissä tutkimuksissa, mitä mä esitän, niin näitä on vain kymmeniä. Osittain sen takia, että niitä on hankala tehdä, se vaatii paljon resursseja ja paljon aikaa ja erityislaitteistoja. Eli vaikka minä toimin tämmöisessä ison kohorttitutkimuksen sisällä, niin meidän tutkittavat on pienemmästä joukosta. Tässä on magneettikuvaustilanne meidän, ihan autenttinen. Tuolla on siis pieni vauva tuolla putken päässä tuolla sisällä ja meidän röntgenhoitaja Krissa kuvaaja on siinä tekemässä asettelua. Tästä asennosta me lähdetään kuvaamaan ja nyt mä oon ollut tässä ensimmäisessä esiteltävässä tutkimuksessa aineiston kerääjä, eli mä oon myöskin silitellyt näitä lapsia sinne tuonne putkeen päin ja ei ole ehkä sattumaa, että tämä kohta mitä silitetään on jalka, jos katsotte kuinka pitkälle tuonne pitää päästä. Ja tuossa on noita tyhjiä patjaa ja peittoa ja kaikkea muuta, eli muut tämän vauvan osat ei oikeastaan ollut saatavilla, sen takia me ollaan sitten valittu sääri. Tässä on ehkä hyvä vielä mainita, että tämä näyttää vähän hurjalta tuommoinen iso mylly, mutta se ei ole siis mikään mikro, sieltä ei tule mitään säteilyä. Tämä on sillä lailla täysin turvallista näille tutkittaville, näille vauvoille myöskin. Ainut oikeastaan semmoinen turvallisuusseikka, mihin paljon kiinnitettiin huomiota esimerkiksi tuplakuulon suojauksella näille lapsille on se, että tässä tulee paljon melua tästä laitteesta. Se on oikeastaan ainut semmoinen huomioitava seikka. Hyvä. Tässä ensimmäisessä tutkimuksessa meillä oli tosiaan 13 vauvaa, mitä me tutkittiin 10 laadun tarkkailuun, tai 10 saatiin onnistuneet mittaukset, ehkä se voi sillä lailla muotoilla. Näiden ikä oli 11-36 päivää syntymästä, eli vajaa 2 viikkoa viiva sitten tuommoinen 5 viikkoa. Meidän menetelmä oli toiminnallinen MRI-tutkimus ja vauvat nukkui, eli se, että vauvat nukkuu, niin auttaa heitä pitämään paikallaan ja silloin me voidaan myöskin sit mitata luotettavasti. Ärsykkeen annettiin oikean säädön silitys pehmeällä harjalla ja nopeus oli 3 senttimetriä sekunnissa. Se, mistä mä tiesin, että se on näin, niin mulla oli senttimetri mitta ja mulla oli metronomi, joka tuli mun omiin kuulokkeisiin, eli mä menin ihan sen mukaan sitten täällä 3 senttimetriä sekunnissa vauhdilla. Tilastollinen vertailu tässä tutkimuksessa tehtiin tämän silityksen ja lepotilan välillä. Ja nyt huomionarvosta on se, että me haluttiin nimenomaan aktivoida niitä silityshermosoluja tällä stimulaatiolla siellä iholla ja katsoa, mitä aivoissa tapahtuu näillä pikkulapsilla. No nyt tuossa ylempänä on tuommoinen värikäs kuva aivoista. Punaiset alueet on aktivoituneita alueita ja siitä oikeastaan voidaan tehdä 2 huomiota. Tuossa kohtaa on tämä tuntoaivokuori, se tietysti aktivoituu, kun kosketusta tulee. Ja sen lisäksi me todettiin, että myöskin tämä aivosaareke tai insula aktivoituu. Ja sama on sitten esitetty täällä tuollaisissa leikekuvissa, mutta ehkä se riittää, kun katsoo näitä värikkäämpiä kuvia tuosta. Eli johtopäätöksenä insula aktivoituu ja me voidaan olettaa, että näin ollen jo pienellä vauvalla tämä silittäminen koettiin tämmöisenä miellyttävänä ja ainakin niin, että tämä sama aivoalue, mikä aikuisillakin on aktiivinen miellyttävän silitykseen, aktivoituu jo vauvoilla. Hyvä. Sitten toinen tutkimus. Tässä on ollut menetelmällä NIRS. Sen suomen kielen nimi on kaiketi lähi-infrapunaspektroskopia. Se on vähän hankala termi ja hiukan kinkkinen menetelmä myöskin, mutta tämä perustuu siis semmoiseen, että lähetetään valoa tuonne kuvattavaan kohteeseen ja kun valo taittuu kohtaamisen kudosten jälkeen, niin se mitataan se taittuva valo. Tämä on hyvin samankaltainen, monet tietää arjesta esimerkiksi pulssioksimetri, millä mitataan happisaturaatiota, niin tässä on ihan periaatteessa sama menetelmä kyseessä, tietysti paljon fiinimmin viritettynä. Tämä NIRS ei ole kovin iso, se on toki tuommoinen jääkaapin kokoinen värkki ja sieltä tulee tuommoinen mittaussysteemi ja tuossa on tuommoinen tilanne, missä vauva oli huoltajan sylissä ja tämä on ihan sieltä meidän mittaustilanteesta sitten. Tuommoiselta se näyttää se mitta
kapula. Eli tämä ei mittaa koko aivoja, vaan se pannaan ihan tiettyyn paikkaan ja me nähdään vaan siihen kohtaan, mihinkä se mittalaite osoittaa. Tässä tutkimuksessa meillä oli FinBrain-tutkittavia. Nämä on eri tutkittavia kuin tässä fMRI-työssä, minkä äsken esitteli. Keskimäärin 56 päivää vanhoja, eli noin 2-kuukautisia vauvoja. Tässä me saatiin 16 onnistunutta mittausta 29, ja tuossa melkein puolet aineistosta mittaukset on epäonnistunut. Tämä on hyvin tyypillistä, ja itse asiassa nämä vastasyntyneiden mittaukset on itse asiassa helpompia, koska he nukkuu niin paljon ja on paikalla. Ja mitä vanhemmaksi vauvat tulee, niin sitä lyhyempiä ne unijaksot on, sitä rauhattomampia tai aktiivisempia ne on. Ja sen takia tämä on siis ihan kansainvälinen ilmiö, että usein nämä mittaukset ei onnistu täydellisesti. Hyvä. Käytettiin tosiaan NIRS-menetelmää vauvojen ollessa äidin sylissä. He saivat olla nukkuen tai valveilla, kun he olivat rauhallisia. Ja nyt ärsykkeenä oli oikean kyynärväyden siirrytys pehmeällä harjalla. Tämä on siis semmoinen sen takia pehmeä harja, että verrattuna vaikka sormiin, siinä ei ole lämpötilaeroa ja myöskään paineen vaikutukset siitä, että kuinka kovaa se tutkija painaa, niin se ei ole niin suuri. Tässä oli kaksi nopeutta. 3 cm/s, eli silityshermosolujen stimulointi, ja 20 cm/s, mikä taas ei stimuloi lainkaan näitä silityshermosoluja, pelkästään tuntosoluja siellä iholla. Ja nyt tämä tilastollinen vertailu tehtiinkin hitaan ja tämän nopean silityksen välillä. Ja tämä on siis sama vertailu kuin tämmöinen sosiaalinen kosketus tai silittäminen versus tämmöinen mekaaninen kosketus. Ja tästä vertailusta me löydettiin taas sama aivosaarekealue, insula. Ja näin ollen siis kahdessa eri ikäryhmässä, eri tutkittavilla ja kahdella eri menetelmällä ollaan molemmissa todettu, että tämä tunteisiin tai sosiaalisen kosketuksen mielihyvään liittyvä aivoalue aktivoituu jo ihan pikkuvauvoilla. Hyvä. Sitten muutama sana tämmöisistä mekanismeista, nämä on ihan mielenkiintoisia. Tässä on nyt eläintyö ensimmäisenä, toivottavasti näkyy, tuolla ylhäällä on tuommoinen hiiriemo. Ja tietysti hiirien tämmöinen silittämiseen verrattava käytös on sukiminen ja nuoleminen. Ja tällainen, että jos rottaemo tai hiiriemo sukii paljon poikasiaan, niin tällä poikasella on ihan tiettyjä aivomuutoksia, jotka itse asiassa liittyy stressivasteisiin, ja tälle poikaselle tulee, voisi sanoa, terve tai resistentti stressivaste. Tämä on ihan geneettinen muutos tai epigeneettinen geenien lukemiseen liittyvä. Ja jos näin käy, niin tämä hiirivauva aikuisena toimii samalla lailla, eli sukii poikasiaan myöskin runsaasti. Paljon puhutaan tutkimuksesta tämmöisistä noidankehistä ja kaikkea muuta, niin ehkä tämä on käänteinen noidankehä tai tämmöinen enkelinkehä sitten. Eli periaatteessa tällä niin kuin silittämisellä voidaan saada hyvää aikaan jopa sukupolvien yli. Tämä on toki eläintutkimus ja muutama ihmistyö tavallaan tähän sitten vielä, tai ihmisillä tehtyjä tutkimuksia. Tämä näkyy vähän huonosti, mä huomaan, mutta täällä juoksee siis kaikille tai monelle tuttu EPDS-pistetaulukko. 5, 10, 15, 20 pistettä, eli äidin oireilu myöhäisraskaudessa. Ja tässä akselilla on tämmöinen lapsen ärtyneisyys, temperamenttipiirre, jota voidaan pitää sitten hankalana. Ja tämä porukka on semmoinen, missä äidin pisteiden ja tämän lapsen temperamenttidimension välillä on selkeä korrelaatio. Ja perustuen heidän omaan raporttiinsa, niin he on silittänyt vähän näitä lapsia. Kun taas on sitten tämmöinen porukka, joka on silittänyt paljon lapsia, niin tässä ei olekaan mitään korrelaatiota. Eli periaatteessa voisi ajatella, että tällä on jopa merkitystä sitten näihin temperamenttipiirteiden muodostumiseen. No nyt sitten vielä on yksi tutkimus, kun kerroin tästä rottaemon aivojen ohjelmoitumisesta, niin on viitteitä, että samat stressijärjestelmägeenimuutokset on myöskin ihmisvauvoilla havaittavissa. Toki yksittäisiä tutkimustuloksia, mutta että kaikki viittaa siihen, että tuskin tästä ainakaan haittaa on, jos paljon silittelee vauvaansa. No sitten muutamia kliinisiä avauksia liittyen näihin silittelyhermosoluihin. On aika paljon tutkimuksia viime aikoina esimerkiksi autismiin, masennukseen ja addiktioihin ja syömishäiriöihin liittyen.
Toki nämä on nyt mun mielestä vielä hyvin alkuvaiheessa, eli näissä tutkimuksissa puhutaan, että voisiko tämä joku päivä olla tämmöisen sairauden biomarkkeri, voitaisiko sitä käyttää hoitovasteen arvioihin. En ole nähnyt vielä yhtään semmoista hyvää interventiotutkimusta tai muuta vastaavaa. Kaikissa näissä on yhteinen nimittäjä se, että tämä silitys hermosolujen aivovasteet näyttää madaltuvan näissä tiloissa, eli autismismasennuksessa ja niin poispäin. Sinällään ihan mielenkiintoista nähdä, mitä seuraavan 10 vuoden aikana julkaistaan. Hyvä. Sitten loppuun tämmöinen yhteenveto. Ehkä koitin kerätä semmoisia ajatuksia, mitä ajattelisin, että voisin itse kertoa perheelle tästä aiheesta. Kuullaan vuorovaikutuksesta seuraavassa puheessa hiukan enemmän, mutta voisi ajatella, että tämä hellä kosketus on yksi tärkeimpiä vanhempien ja lapsen välisen vuorovaikutuksen keinoja. Ja se on mahdollista ja on yleensä spontaanisti läsnä heti syntymästä alkaen. No, silittäminen aktivoi jo vastasyntyneillä samat aivojen keskeiset tunnealueet kuin aikuisillakin. Ja tämä on mun mielestä viesti siitä, että se kosketusviesti menee perille. Ja tietenkään me voi näitä vauvoilta kysyä, että no, oliko se kivaa, tykkäsitkö tästä kosketuksesta. Mutta kyllä voisi hyvin olettaa, että he myös sen kokevat miellyttäväksi. Ja silittäminen välittyy erityisten CT-hermosolutyypin kautta, voi vaikka sanoa silityshermosolut, jos ei muista sen kummempaa. Wikipediasta löytyy tästä hyvin tietoa, ihan tuolla CT-hermosolulla. Ja nämä hermosolut aktivoituu, kun silitysnopeus on 3-10 senttimetriä sekunnissa. Sitten olen kirjoittanut tuohon, että kaikki osaavat silittää luonnosta oikealla tavalla. Tämä perustuu siihen, että jos tutkimuksessa pyydetään ihmisiä silittämään joko toista henkilöä tai vaikka itseään, niin valtaosa ihmisistä spontaanisti silittää tällä nopeudella, 3-10 senttimetriä sekunnissa. Eli tämä on jollain tapaa luontainen tapa meille toimia. Ja näiden alustavien tutkimustulosten mukaan niin silittäminen voi olla erityisen tärkeää, kun perheellä on muuten rankkaa, viitaten näihin tuloksiin, että saattaa vaikuttaa siihen, minkälaiseksi lapsen temperamenttipiirteet esimerkiksi kehittyy. Eli kun perheellä on muuten rankkaa tai vanhemmilla on ongelmia esimerkiksi masennusta. No sitten ihan lopuksi, että hellä kosketus on tietysti kultaakin kalliimpaa ja sitä on vaikea yliannostella tai väärinkäyttää, että on, lienee niin kuin kohtalaisen turvallinen suositus antaa. Ihan loppuun mä esitelmää laatiessani tykästyin oikeastaan tähän Ilta-Sanomien otsikkoon. Kosketus on aivan oleellinen asia. Siihen on ehkä hyvä lopettaa. Kiitos mielenkiinnosta. Kiitos, Jetro. Nyt olisi hyvä aika kysyä, kommentoida, hämmästellä, vahvistaa. Hei vaan, olen Laura Ortju tuolta Liperin varhaiskasvatuksesta. Kiitos tosi mielenkiintoisesta luennosta. Ja haluaisin kysyä, kun teillä oli tätä harjaa käytetty siinä, että onko tutkittu, että onko sillä eroa sitten, että onko joku väline vai sitten se aikuisen käsi, mikä silittää. Että... Jos tämä viittaa nyt aikuistutkimuksiin, jos havaitaan, että se on toinen henkilö, niin se tuo siihen niin kuin lisäarvoa, voisi ajatella näin. Ja jos tutkimus tämmöistä perinnettä miettii, niin kaikista tyypillisin tapa tutkia tätä on käyttää robottia. Koska robotti tekee sen aina samalla tavalla, jos me ollaan kiinnostuneita vaan siitä, että miten iholla ärsytetään jotain tiettyä asiaa, tiettyjä hermosoluja ja mitä tapahtuu aivoissa, niin se robotti on kaikista yleisimmin käytetty ja ehkä jopa ajateltu, että se on luotettavi. Mutta tietenkään me ei haluttu mitään robottia virittää vauvatutkimukseen eikä muuta, että tavallaan niin kun, tässä me ollaan vaan luotettu siihen, että tutkija pystyy tietyllä nopeudella tekemään. Harja on tosiaan sen takia turvallinen ja toistettava, että siinä lämpötila ei vaihdu ja sit paine pysyy kohtalaisen samana, eli ei tehdä mitään erityistä, mitä ei haluta siihen ihoärsytykseen. Kiitos, tosi mielenkiintoista. Kiitos, vielä olisi aikaa yhdelle tai kahdelle kommentille, jos... Puhuit niin tyhjentävästi. Kiitos. Kiitos.